Leppilampi katsoo takatolpille, antaa sen karamellin ja ara! 1-0, todella, todella hieno maali. Katsotaan, kuka sitten seuraavan paikan saa rakenneltua. Onko se tämä mies tässä, kentän paras luistelija Santtu tulee jälleen siitä keskustan läpi. Mönkkönen yrittää jotenkin pysyä siinä kyydissä. Ei pysy! Se tulee kun käärme siitä keskustasta ja ei tiedä Salmelainen, että mikä iski. Santtu se on mikä iski. Sitten lähtee laukaus. Joo, joo, on takatolpilla. Se oikeasti 9500 ihmisen edessä lupas sen. Ja se toimitti sen. Tehdään kohta maali teille. Ahti tulee keskustasta. Tulee ja tekee maalin 3-1. Se on yksinkertaista.